Moi, mä oon Thomas Esprage ja mä oon aloittanut YouTubeaamisen ja voi pyytää Steamissa kaveriksi ja mun kaverin on Tarsto Chef. Sen kanavan nimi on Papa Plates ja se alkaa pelaa munkaan, jotta yleensä pelataan. Niin voi pyytää Steamissa kaveriksi ja hyväksyn kaveripyynnöt, mutta en ole koko ajan paikalla kuitenkaan. Mutta me aletaan pelaa nyt vastakkain rento ja tästä tulee... Mä alan tekee YouTube-videoita. Niin, ei oo muuta. Mä oon siis Baba. Ja mä pelaan tämän... Kuka sä olit? Thomas Esplage. Niin, Thomas Esplagen kanssa tätä CS ja myös joitakin muitakin pelejä. Ja... Näitä kummalle. Mä menen teroille. Saanpahan ainakin uusi tarkkoja. Niin puhut sä. Juu, niin mä oon Baba. Ja mä pelailen ja en oo tehnyt ikinä ennen muuta videoita. Ja aloitan tubaamisen. Ja sitten kaikki saa pyytää kaverit. Ja... Kaikki samalla lailla kuin me, että jos tehdään jotain unboxia, niin ehkä annetaan jotain turhia skinejä niistä pois ja... Ja niin kuin näette, mä en oo mikään maailman paras uskilla. Mä vedän tekillä, koska on nobo. Mä en osaa muilla vettä. Paitsi kyllä mä jolla tämmöisillä Joo. Vedetään nouskopeilla, skouteilla ja sitten... Ja videolta voi katsoa tähtääks kumpikaan missä vaiheessa, niin... Tiedetään huijaako vai ei. Tai ihan sama, otin sun kuitenkin hitti. Ja kyllä alkaa tulla. Otetaan nyt Kraken. Ei kun nämä haulikot. Ei kun vedetään ihan näillä vaan. Ok, vedetään jossain vaiheessa haulikolla. Osuinks mä? Ei! Ei asuin yhden kerran. No. No moro. Tästä. No. Ei vaan osu nyt. Eilä. Otan nyt kuvan videotuben. Kuka? Laitoin tolle yhdelle tyypille. Onko? Sitten kun sä kuolet, niin sitten vedetään haulikot. Ei! Noniin. Eikö niin, että heitin granatilla siitelemään ja sitten nopealla? Tai ihan millä vaan haulikolla vetää. Joo. Ok. Ei kun odota, mä käyn ottaa se hauliko. No. Miten sä jaksat Save of Dogs vetää? Tää on paras. Eikä ole. Oh, Nyt vedetään, heti kun sä kuulet, niin vedetään näillä... äsken. Niin. Joo, äsken. Niin. Pommeja kähiin. Ei kun tuoltahan ne ostettiin noin. Pommi tulee! Aile! 6 otit hittiä vaan. Oli niitten koulu.
Noniin, nyt on skoutti. Nyt on scoutti OP. Ah! Oh. Että kaivoin tässä nyt. Otetaanko vielä yksi tämmönen roundi? Joo. Eikö vedetä ovi? Ok. No scope. Kohta. Eikö nyt? Hop. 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 Kuinka jyskytään? Hop. Joo. En tähän. Otetaan scouteilla nyt. Sitten kun video kuvattu. No vedä sinä scoutilla. Ok, mä saan tähätä. Okay. Mä saan vettä quickskopea. Meni nouskope. Joo. Vedetään vieläkin tolle. Oho, mä en oo yhtään tähän nyt. Sä voitit nyt. Ei vitsi. Vedin nouskope. Eiku quickskope. Et kerke. Ei. Yes. No nyt vedetään scoutilla. Saa tähätä. Ok. Juu, seinällä pian. Niin, ihan pikkusen. Joo, kyllä sitä kohta vois. Mulla on 7 minuuttia kuvattu. Minäpä katon kuvaaks tämä. Kuvaahan tämä hyvä. No niin hyvä. No. Hyvä uusi. Mä menen nyt vaikka... Mä menen CT taas. Joo. Oho, mä oon niin hamster. No mä menen sieltä. Oho. Mä menen CT. Sä johaat nyt. Tällainen asia hoidetaan. Ei saa vetää milläkään pyssyllä. Onko puuko? Tätä koko peli puukoilla. Kyllä, pelkillä puukoilla. Ei pommeja. Tää olisi ihan hyvä. Vaihtelua. Ei puukoilla. Onko pissut sitten? Paljon HP. 3-4. Virhaa. Tulee joku 15. Suuspi, kiva. Vedetään pislalla pelkästään, käykö? Okay. Mä vedin suuspilla nyt. Paljon HP. 6-9. Wood magical numbers. Ei vitsi. 3 kertaa osuin suhu. Minun uspi. Saa vettää pelkille niillä ykkösakseilla. Saa ottaa avin. Ok. Ok. Ja saa tähätä. Ok. Haksaa jätkä. Enkä oo. Häksä. Enkä häksää. Sä et saa tähätä. Saat käyttää pistoolia. Ok. Dessu tuolta. Voi jumala. Tähän eikö sitä dessuus kauan käydä? Käytänhän liiankin kauan. Osuin. No scope! Hei! 2 kertaa osuin. Ekan kerran 26 sekuntia. Oli mennyt peliä. Sain se just. No niin minä, ei kun vitsi mulla, sä et saa vettää nyt tähtäystä. Kun mulla on SSG.
Et saa tähätä. Tähän. Minä ammun sinua nyt. Osuuko se? Kyllä. Ammu mun niille. Ei osunut. Kuole! Paljon HP. Paljon sulla? 8. Mulla on 3. Mut ei oo kauaa. Mistä? Sivuusta. Miten mä oon usein läpi sua aville? Nyt otetaan avit. Opi! Ei! Silti mulla riittää rat. Saa tähätä. Mitä? Saa tähätä. Hei. Ai jaa. Sinähän käy... Minä vedän... Joo, mä vedin scoutilla. Juu. Sä et saa tähätä. Okay. There you are! Put! Ei! Sulla on mutella mikki. Sulla on mutella mikki. Ei oo enää. No, ammu se on... Oliko aiemmin muuten? Oli. Eikös mun ääntä kuulunut yhtään? On välillä. Äsken oli vaan mute. Millä sä veet? SSG. Entä sä? Urbani. Perhana. Mulla jäi 9 HP. Niin, jos mun ääntä ei oo kuulunut videossa, niin voi kakkaa. On, mutta äsken vaan oli mute. Ai. Niin kun se varmaan osuu tohon yhteen Teet sä avilla. Ei ennen kuin SSG. Se sun pitää vettää nouskopella. Saan vettä tällä. Paljon HP? 11. 2. Ei! Paljon sulla on rahaa? Tappanut 50 ihmistä tällä. Osta avi. En osta. Miksi? En halua. Sitten kun mä kuolen. No mä saan tähän. Käytä. Tähtää vaan. Juu, jätkä häksää. En häksä, mulla on 27 HP. Niin. Miten sä muuten otit lämää? No kun sä ammut siitä seinän läpi silloin mun. Ai avilla. Niin. Ok. Ei, nyt ei saa tähätä. Mä vedän scoutilla. Ui, 8 HP. Mitä? Perhana. Tappanut 52 ihmiset mun scoutilla. Paljon sulla on scoutilla tappoi? 78. Onko? Ei! Paljon sulla on nyt? 79. Niin. Mulla on 52. Scoutti. Mulla on Krisu 10 000 rahaa. Et sä ostaa avia. Jos ostat avin, niin sä et saa tähätä. En mä ostanut. Nyt mut tähtäsit. Niin tähtäsinkin. Ei saanut. Ai niin jo. No tämä voi loppua nyt tähän. Joo, se olisi. Joo, se olisi. Moro! Moro!